Itse asiassa tulee mieleen yksikin henkilö, joka sanoi mulle näin, että hei, että siitä on nyt 5 vuotta, kun mä tein tämän. Ja nyt mulla on kaikki muuttunut. Mä oon itse asiassa eronnut tässä välissä ja mulla on uusi työpaikka ja mulla on niin kuin kaikki niin uutta. Että nyt mä haluaisin tehdä sen, että miltä mä nyt näytän. Joo. Ja no, tulos oli samanlainen kuin se oli ollut silloin 5 vuotta sitten. Niin. Eli vaikka elämässä tapahtuu muutoksia, niin silloin kun ne ei ole semmoisia traumaattisia, ihan niin kuin normaalin elämän muutoksia, niin vaikka ne henkilölle itselle tuntuu isolta ja ehkä tuntee itsensä jollain tavalla uudistuneeksi, niin persoonallisuus on kuitenkin siellä se sama. Hilkka-Maija Katajisto. Kiitos, että sä tulit keskustelemaan mun kanssa. Tervehdys Ilona ja kiitos, että kutsuit. Mukava olla täällä. Joo. Sä oot valmentaja ja yrittäjä ja teet työtä johdon valmentamisen ja kehittämisen kanssa. Ja sit autat myöskin monia valmentajia tekemään omaa työtänsä hyvin. Eli sä oot ollut tuomassa tämmöistä työkalua kuin Workplace Big Five Suomeen ja teet sen parissa paljon hyvää työtä. Joo, kiitos. Pitää paikkansa ja tietenkin toivon, että teen hyvää työtä, että siihen pyritään. Ja meitä on paljon, jotka tekee sitä työtä yhdessä Workplace Big Fivein äärellä. Joo. 10 vuotta ollut yrittäjänä ja niistä 10 vuodesta niin 7 vuotta niin, että on todellakin auttanut muita käyttämään Workplace Big Fivea. Joo. Eli tullaan tässä keskustelussa ensinnäkin vähän puhumaan siitä, että mikä on Big Five. Sehän on tämmöinen psykologiassa tämmöinen persoonallisuuspiirre, malli. Joo. Tullaan puhumaan siitä, mikä se on. Sitten tietysti, kun tämä Workplace Big Five on tavallaan tästä mallista tehty työkalu, niin tullaan puhumaan myöskin sit vähän siitä, että mikä on niin kuin psykologisen testaamisen, että mikä tekee testistä luotettavan, joo, koska sehän on aina semmoinen, mikä ihmisiä kiinnostaa tässä vaiheessa, kun tehdään niin kuin tyypittely, että mikä arvo sillä on. Ja sitten mä haluan myöskin kuulla sitä, että mitkä on niin kuin sun kokemuksen mukaan, kun sä teet paljon sen työkalun kanssa asioita, niin mitkä on semmoisia tärkeitä asioita, mitkä niin kuin ihmisiä kun ne niin kuin saa sen oman profiilinsa, niin mitkä on semmoisia ehkä tärkeitä asioita, että miten se auttaa heitä sitten tekemään omaa työtänsä ja kehittämään itseensä. Niin tämmöisten teemojen äärellä pyöritään tänään. Kiva juttu, siis nämä on asioita, mistä voisi jutella pitkään ja aina ja kauan. Todellakin. Ja meillä on tässä nyt hyvä rauhallinen hetki, niin syvennytään niihin. Tosiaan tässä on niin kuin tavallaan 2 asiaa. Tämä, miten sä sanoisit sen, että mikä on Big Five ja mistä me puhutaan silloin, kun me puhutaan Big Fiveista? Kun puhutaan Big Fiveista, niin puhutaan maailman tutkituimmasta ja hyväksytyimmästä mallista selittää persoonallisuuseroja. Eli tämä on semmoinen malli, jota voisi kutsua. Sitä voisi sanoa melkein, että se on persoonallisuuden avoin lähdekoodi. Eli se ei ole kenenkään omistama malli, vaan se on yhteisön tutkimukseen, empiriaan perustuva ja tuottama malli. Eli sillä on lähdetty tutkimaan ja kuvaamaan sitä, että kun kaikki hyväksyy sen, että ihmiset on erilaisia, niin miten päästä käsiksi siihen erilaisuuteen? Mitkä on ne asiat, jotka eniten ja parhaiten pystyy selittämään meidän erilaisuuttamme. Joo. Ja sieltä on sitten muodostunut persoonallisuuden Big Five-malli, eli on löydetty 5 piirrettä, joiden avulla pystytään selittämään suurin osa ihmisten välisistä persoonallisuuseroista. Joo. Mikään malli ei voi väittää selittävänsä ihan kaikkia eroja. Ja jos väittää, niin suhtautuisin skeptisesti. Mutta että suurin osa eroista, niin pystytään kuvaamaan ja selittämään niiden 5 piirteen avulla. Ja jos ajattelee sitä, että tämä on niin kuin avoin lähdekoodi ja meilläkin silloin, kun olen lukenut psykologiaa, niin se on ollut aika niin kuin tosi keskeinen asia, mitä ollaan niin kuin opiskeltu, niin just tämä ajatus siitä, että kun on paljon erilaisia persoonallisuusteorioita ja psykologit on aina halunnut ymmärtää, että mikä on persoonallisuus, niin miten
eikö tämä ole jotenkin sillä tavalla, että niin kuin eri persoonallisuustyypittelyistä ja malleista ja teorioista on sit pystytty niin kuin löytämään, että jotenkin tämän tyyppisiä ryppäitä siellä kaikissa kuitenkin toistuu, vai miten sä kuvaisit sitä, että missä kohtaa se sitten niin kuin jotenkin syntyy, että tämä on nyt jotakin tämmöistä, mistä me voidaan olla samaa mieltä? Joo, eli tämä Big Five-malli, niin se perustuu siihen, että on siis lähdetty ihan keräämään sitä, että mitenkä näitä eroja kuvaillaan. Mm-hmm. Eli ihan sanoja ja kuvauksia, että miten tämä henkilö on, minkälainen hän on ja minkälainen tämä on. Ja sitä keräämistä, sitä niin kuin kuvailujen keräämistä, niin sitä on psykologit ympäri maailmaa tehneet siis vuosikymmenten niin, ajan. Niin. Ja mikä sitten toisen mahdollisuuden tämän tämmöisen yhteisen mallin luomiseen oli se, että tuli tietokoneet, joiden avulla pystytään niin kuin syöttämään tämä data sisälle ja ajamaan sieltä faktorianalyysiä ja tutkimaan sitä, että mitä me ymmärretään tästä datasta, jonka on niin kuin ympäri maailmaa kerätty ihmisistä. Ja sitä kautta se on sitten muodostunut, eli metatutkimuksen kautta. Ja 80-luvulla Costa ja McRae on semmoiset keskeiset nimet siinä, että on sitten viety yhdessä tätä konsensusta sen ympärille, että kun nyt sitten katsotaan metatutkimuksen kautta sitä, mitä me ymmärrämme persoonallisuuseroista, niin sieltä niin kuin kiteytyy nämä 5 aluetta, jotka uudestaan ja uudestaan toistuu. Mennään niihin alueisiin. Tuossa kun tuli tämä termi metatutkimus, niin sehän on itse asiassa just psykologiassahan paljon ollaan kiinnostuneita siitä, että onko jostakin tehty metatutkimusta vai onko siitä vasta tehty tutkimusta. Joo. Eli ajatus siitä, että paljon esimerkiksi lehdistäkin luetaan, että jotain asiaa on nyt tutkittu. Joo. Niin meillä psykologiassahan ajatellaan, että se ei sinänsä vielä kerro, että se olisi niin kuin vaikka, että sitä voitaisiin pitää niin kuin yleisesti hyväksyttänä tietona, Joo. vaan että se on vasta asia, jota on tutkittu. Joo. Mutta et sitten, että jotakin asiaa ruvetaan pitämään ikään kuin yleisesti hyväksyttävänä tietona, niin puhutaan, että siitä pitää olla jo paljon metatutkimusta. Niin miten sä itse asiassa suomentaisit sen, että mitä tarkoitetaan, kun puhutaan metatutkimuksesta? Joo, siis se on aika yksinkertaisesti, kun tarkoitetaan sitä, että on usea eri tutkijataho, joka on tutkinut sitä asiaa ja päätynyt sitten tietynlaisiin tuloksiin, ja kun niitä tuloksia sitten tarkastellaan, niin löytyykö sieltä yhteisiä nimittäjiä niistä tuloksista. Ja tämä Big Five-malli perustuu siihen, eli paljon erilaista tutkimusta persoonallisuuteen liittyen, ja mitä sieltä löydetään, niin sieltä löydetään nämä 5 piirrettä. Eli se perustuu siihen, että ei ole vain yksi tutkija, joka ajattelee löytäneensä jotain, vaan että siellä täytyy olla iso joukko tutkijoita ja tutkimusta, jotka ovat löytäneet niitä asioita. Ja se, mikä on mielenkiintoista Big Five-mallissa, on se, että se ei riitä, tai siis se ei ole pysähtynyt tavallaan siihen, että se on kerran luotu, että tämmöinen tämä Big Five-malli on. Vaan sitä tutkijat tälläkin hetkellä, kun me istumme tässä, niin sitä testataan. Joo. Pitääkö tämä 5 piirteen malli edelleen paikkansa, vai pitäisikö sinne lisätä 6? Eli se on elävä malli, ja se tekee siitä kiehtovaa. Joo, se tekee siitä todella kiehtovaa. Niin mennään näihin, varmasti monia kiinnostaa se, että mitkä nämä on nämä 5 piirrettä, mitä nyt sitten tässä, mitkä on hyväksytty tähän Big Fiveen. Niin joo. Mitkä, mullakin on ne niin kuin tässä, ja nythän tässä on niin kuin se, että on tavallaan tietyt termit, mitä ehkä yleisesti tutkijat käyttää, ja sitten on tietyt termit, mitä te käytätte tässä teidän työkalussa, vai onko nämä niin kuin yhtenäväiset? Joo, mennään niihin piirteisiin. Joo, mä mielellään puhun niistä itse asiassa niin kuin niillä nimillä, mitä tuossa Workplace Big Fiveissa käytetään, koska se on semmoista kieltä, joka helpommin avautuu niin sanotusti tavalliselle käyttäjälle ja henkilölle, eli että mitä tämä tarkoittaa. Mm. Eli kirjainlyhenteillä nämä piirteet, niin ne on N, E, O, A ja C, ja se on se Big Five-malli. Mm. Ja meni mihin päin tahansa maailmaa ja kuvasipa niitä millä tahansa kielellä, niin tutkijat ja asiaan vihkiytyneet tietäisivät, että kun puhutaan N:stä, mitä sillä tarkoitetaan ja niin edelleen. Ja sehän tulee itse asiassa tämmöisestä vähän negatiiviselta kuulostavastikin termistö kuin neuroottisuus. Joo, niin? Eli se tulee siellä Big Five-mallissa siitä. Joo, ja sitten siksi se, että teidän työkalussa ei puhuta neuroottisuudesta, koska se antaa ehkä usein väärää kuvaa siitä, että ikään kuin että sit se neuroottisuus olisi vain niin kuin huono asia. Joo, kun se niin ei näin. Ole. Ja se on tosi hyvä, että teidän työkalusta ette käytä sitä termiä, koska monet kokee sen kauhean negatiivisena terminä. Joo, ja täytyisi olla niin kuin hyvin asiaan vihkiytynyt tutkija ja perillä siinä, että ymmärtäisi sen, että mitä sillä neuroottisuudella tarkoitetaan.
Meidän työkalussa, joka siis on se Workplace Big Five, niin siinä puhutaan reagointiherkkyydestä. Mm. Joka on heti niin kuin jotenkin kauhean ymmärrettävä termi. Joo. Eli millä lailla on sitten ne omat tuntosarvet ulkona kaiken sen suhteen, että mitä ympärillä tapahtuu. Oma stressaantuvuuskynnys toki liittyy siihen ja niin edelleen. Mutta että se, tää on tärkeää avata niitä termejä ja kuvauksia sillä tavalla, että niistä saa kiinni. Ja eikö tähän reagointiherkkyyteen tavallaan myöskin liity esimerkiksi se, että jos on stressiä, että kuinka helposti niistä tulee, niin kuinka helposti kokee sitä myöskin ihan fysiologisesti tai fyysisesti? Joo, eli näinhän se on, että kun puhutaan persoonallisuudesta, niin on hyvä ensinnäkin pysähtyä miettimään, että mistä se meille tulee, mikä sen takana on. Mm. Eli persoonallisuus on kohtuullisen pysyvää meissä ja sen ymmärtää sitä kautta, että kun miettii, että mitä me tiedämme siitä, että mistä se tulee. Mm. Se tulee kaksostutkimuksiin perustuen, niin tiedetään, että 50%+ persoonallisuus tulee meille geeneistä. Joo. Eli voi sanoa, että se on biologiaa. Ja se, miten se vaikuttaa meillä juurikin, niin kuin puhun meidän hermojärjestelmässä ja muualla, niin se vaikuttaa sitten meidän persoonallisuuspiirteisiimme. Eli millä tavalla virittäydymme erilaisiin asioihin, miten herkät meidän reseptorimme on tiettyjen asioiden suhteen, niin se on siellä taustalla. Se on siellä taustalla. Jos ajattelee vielä tätä reagointiherkkyyttä, niin eikö tämä ole myöskin asia, joka aika helposti näkyy jo vammoissa? On, joo. Siis tämä on niinku semmoinen mielenkiintoinen, jota mä yleensä aina kun puhun ihmisten kanssa näistä ja valmennan muita, niin tapaan kysyä, että jos jollakulla on lapsia. Niin. Mulla on 3 lasta ja mä tiedän, että kun mä mietin heitä vauvoina, niin minkälaisia he on olleet, niin heissä on ihan selkeästi näkynyt juurikin reagointiherkkyyden suhteen eroja jo vauvoina, jotka näkyy nyt sitten, kun he ovat, voi sanoa, aikuisuuden kynnyksellä. Niin näkyy samanlaista. Niin kirjoittaa. Se on ihana jotenkin. Joo. Ja mullekin tulee mieleen ihan sama. Mulla on 2 poikaa, jotka on ollut tämän reagointiherkkyyden kannalta kauhean erilaisia. Mutta se on jotenkin jo heti siinä, että kuinka herkästi se vauva niin kun sitten sitä nälkää ja tarpeita niin kun ilmaisee versus sitten, että kuinka niin kun ehkä tyytyväinen hän on sit vaan siihen, että vaikka ympäristössä tapahtuu, niin että hän säilyttää sellaisen tyytyväisyyden. Joo, millä tavalla reagoi kaikki. Tavallaan on vähän niin kuin huolestunut siitä, mitä ympäristössä tapahtuu. Joo. Eli risahdukset ja rasahdukset. Niin. Vanhemmat poistuu huoneesta, niin miten herkästi herää siihen ja muuta. Että niin. Se on mielenkiintoista miettiä ihan sieltä lähtien. Tokihan siis ei voi ajatella näin, että me olemme sellaisia kuin mitä olemme aikuisina heti vauvasta lähtien. Sieltä tulee meille se vahva pohja siihen ja sen jälkeen, mitä tapahtuu meille niin kuin ympäristössä kasvaessamme ja aikuistuessamme, niin se toki sitten muokkaa. Niin mä ajattelin, että eikö tätä reagointiherkkyyttä sitten, tai mulla on itse, kun mäkin käytän tätä työkalua ja toki on käyttänyt sitä niin kuin jo pitkään, niin sitten on kuitenkin myöskin semmoista, että siihen ei saa sekoittaa sit sitä esimerkiksi, että meillä on myöskin paljon traumaperäistä stressaantuneisuutta tai sitten sitä, että meidän elämän olosuhteet on ollut kauhean stressaantuneet, joka on sitten saattanut kehittää meissä sitä, että hermot on kireellä tyyppisesti, niin se ei sitten aina välttämättä ole pelkästään tätä biologista piirrettä. Joo, ja se, että tämmöiset, niin kun, onko kyse pitkäkestoisesta asiasta vai semmoisesta, joka vaikuttaa meihin hetkellisesti. Mä tiedän esimerkiksi itse omasta kokemuksesta, että kun mä sairastin neuroborrelioosin, niin se vaikutti mulla siihen, että millä tavalla mä yhtäkkiä ihan eri tavalla reagoin erilaisiin asioihin. Joo. Joku olisi voinut minua katsoessa, niin olisi voinut hyvinkin ajatella, että hän on niin kuin hyvin reagointiherkkä henkilö. Joo. Mitä mä todellisuudessa sitten en ole persoonallisuudelta. Joo. Ja se kesti sen aikansa, minkä se kesti. Eli se oli tila, mutta se ei ollut osa minun persoonallisuuttani, eikä se muuttunut siitä pysyvästi. Joo. Ja toi on tosi mielenkiintoinen. Ja mulla itselläni tuossa, niin mulla nousee intensiivisyys tosi korkealle. Joo. Eli sit se ei välttämättä, mä aikoinaan kun mä tein ton, niin mä olisin olettanut, että mulla olisi ollut niinku reagointiherkkyys korkeammalla, koska mä oon aika tämmöinen välillä tietulera itseäni tämmöiseksi erityisherkäksi. Mutta sitten tämän perusteella se ei ollut kuitenkaan sen puolen välin yli.
mutta sitten se intensiivisyys on korkea. Eli tavallaan, tavallaan se, että sitten kun reagoi, joo, niin se on aika semmoinen selvä, ettei se niinku jää keneltäkään huomaamatta, että nyt tässä henkilö reagoi. Joo, ja tuo on niinku hyvä pointti, jonka sä tuot esille, koska kaikki reagointiherkät eivät ole samalla tavalla reagointiherkkiä. Eli tässä teidän työkalussakin on siellä on aina näitä alakohtia, joo, sitten, että sitten sitä katsotaan, että jos me käytetään reagointiherkkyyttä, niin millä tavalla hän on, joo, reagointiherkkä. Joo, joo, millä tavalla reagointiherkkä, millä tavalla vakaa. Eli siellä todellakin se, että pilkotaan joka ikinen näistä viidestä alueesta, muuten, joo, ei vain reagointiherkkyys, joo, vaan kaikki, joo, alueet, niin niitä tarkastellaan vielä tarkemmin ja ymmärretään se, että todellakin näin, että ihmiset ovat vielä siinä reagointiherkkyydessäänkin erilaisia. Tuo, joo, oli hyvä esimerkki, jonka otit esille. Että tavallaan, niin kuin jos kuulin sua oikein, joo, niin sä tunnistat sieltä sen, että sinun kynnys reagoida on korkeammalla kuin kenties jolla kyllä hyvin reagointiherkällä. Joo. Eli kestää aikansa ennen kuin reagoit, mutta sitten kun reagoit, niin reagoit tunteella vahvasti. Joo, joo, se tulee semmoisena piikkimäisenä. Joo, joo, ja sit, mutta se myös laskee hyvin nopeasti. Joo. Että tavallaan sitten kun mulla on se, mikä laskee sitä kokonaisuutta, että siellä on toinen tämmöinen ulottuvuus kuin tämä palautumisaika. Joo. Niin se on mulla niinku tosi lyhyt se palautumisaika. Joo. Eli se tarkoittaa, että se nousee nopeasti ja se laskee ja sitten mä niinku ikään kuin puuttaan resetoinnitteli nopeasti ja sitten taas mennään seuraavaan asiaan. Versus sitten se, että jos se palautumisaika on pitkä, eikö niin? Joo. Niin semmoinen voi olla sitten hyvin erityyppinen ihminen. Joo. Ehdottomasti. Ja tiedätkö, tuo on niin ihana yhdistelmä, jonka nostat siinä esille. Koska se saattaa olla ympäristölle vähän hämmentävä. Eikö niin? On, joo, Että tulee niin kuin, että ei niin kuin, tulee tohahdus, joo, ja sitten se meneekin ohi. Joo. Ja jos siinä omassa lähiympäristössä sitä tohahdusta kokemassa, joo, onkin henkilö, joka on myös reagointiherkkä, eikä palaudukaan niistä asioista yhtä tavalla, samalla tavalla just nopeasti näin kuin sinä, joo, niin ihan se tilanne saattaa jäädä hänelle päälle. Kyllä, kyllä. Pidemmäksi aikaa kuin sinulla. Joo, just näin. Ja näähän niin kuin ihmisten väleissä, eikö niin kauhean niin kuin herkkä nyanssisia, että mitä siinä tapahtuu ja sitten myöskin se, että miten se niin kuin korjaaminen vaikkapa tapahtuu, joo, ja joo, näin poispäin. Mutta meillä on kaikilla varmaan niin kuin kokemuksia omista perusperheistä ja nykyisistä perheistä, että ne ei mene niin kuin ihmisillä samanaikaisesti. Joo, joo, ja se, että ymmärtäisi. Siis yksi niin kuin tärkeä asia, mitä tämmöisten asioiden pohtiminen ja mittaaminenkin, kuvaaminen näiden työkalujen avulla, niin mitä se auttaa on ensinnäkin ymmärtää itseään paremmin, ymmärtää mistä sitä tulee sitä tietynlaista tapaa reagoida, mutta sitten siihen yhtä tärkeänä se, että ymmärtää sen, miten erilaisia niin kuin muut ihmiset voivat olla sen saman asian suhteen, joka sitten omassa käyttäytymisessä voi ottaa sitä huomioon. Eli yksi sellainen tärkeä asia, mikä muistaa, kun puhuu persoonallisuudesta, on se, että persoonallisuus ja toiminta on kaksi eri asiaa. Joo. Onko ne linkissä, niin kyllä. Joo. Varsinkin jos ajatellaan sitä, että usein stressitilanteissa niin ihmiset tuppaavat käyttäytymään sillä tavalla, mikä heille on se kaikista luontaisin, eli persoonansa mukaisesti. Eli tavallaan, koska... Ja eikö niin, että siinä on kysymys siitä, että kun stressitilanteessa meidän kyky säädellä omaa toimintaa heikkenee, joo, niin sitten sieltä tulee se joku se selkäranka juttu. Ja sitten taas, kun me ei olla stressaantuneita, niin me pystytään paremmin säätelemään vähän niin kuin tilanteen mukaan. Joo, ja nyt en malta olla kytkemättä tähän sitä ajatusta tunneälykkäästä toiminnasta, joo, joka on sitä, että pystyy huomaamaan, mitä tapahtuu itsessä, joo, mitä tapahtuu toisissa. Ja siihenhän persoonallisuuden ja oman persoonallisuuden ymmärtäminen on ihan avainasia. Niin on. Tunneälykkyys ja sitten nykyään puhutaan myös paljon niin kuin mielentämisestä ja mentalisaatiosta. Jos me tehtiin itse asiassa hyvä podcastikin tuon Salon Saaran kanssa, eli tavallaan, että vielä niin kuin laajemmin kaikkea, että mitä niin kuin itse kunkin mielessä tapahtuu, mutta ne on niin kuin niitä, mitä voi kehittyä, mitkä kehittyy. Joo, hei, tuo täytyykin kuunnella. Joo, kiitos. Ehdottomasti, henkistä. Laitetaan se tuossa. No sitten se seuraava ominaisuus on E, eli ekstroversio. Joo. Niin, miten sä puhuisit siitä? Ekstroversio on mielenkiintoinen sen takia, että se on petollisen helppo. Ekstrovertit, introvertit, niin ne on semmoisia sanoja, joita oikeastaan niin kuin on ihan totuttu käyttämään osana arkikieltä. Niin. Ja tähän helppouteen liittyy usein se, että se ymmärretään liian pinnallisesti. Eli ymmärretään usein ehkä sellaisena, miten niin kuin tämmöisenä puheliaana ja sosiaalisena joku näyttäytyy.
mutta se sisältää paljon muutakin. Koska siinä voi olla se, että joku voi olla vaan kauhean oppinut myöskin olemaan sosiaalinen. Kyllä. Mä taas sanon itsestäni, että mä opin aika pienenä niin kuin sen ja mä ymmärsin vasta sen, että mä itse asiassa olen aika tuolla keskivaiheella vai että en mä ole ääriekstrovertti, mutta mä saatan näyttäytyä semmoisena. Joo, ja tuo keskivaihe muuten tuossa ambivertti. Niin, se on hyvä, mä rakastan sitä termiä. Niin monet mun mielestä on niinku saanut kauheasti ymmärrystä itsensä, kun ne onkin tajunnut, että ne on ambivertteja, eli näiden keskeltä. Joo, tiedätkö, tuo on juuri munkin kokemus, että on niinku monia, jotka on tämän työkalun ääressä, koska tämähän nimittäin tarkastelee näitä piirteitä jatkumona. Eli tämä ottaa kaikki niin kuin piirteen vahvuudet huomioon. Se ei leimaa, että olet joko sitä tai olet tätä, vaan se kertoo, että kuinka vahvasti tämä piirre on sinulla läsnä. Ja eikö niin, että vahvuus voi olla myöskin sitä, että kuinka ikään kuin johdonmukaisesti joku henkilö on jotain, että hän on aina tätä. Se on vielä näkökulma siihen, joka tulee tuossa mukana, ja se on tosi tärkeä myös. Eli se on ihan osa sitä omaa persoonallisuutta sitten, että mitenkä mä tapaan puhua joustavuudesta, miten joustava tietyn piirteen osalta on. Joo. Eli minulle itselle se avautui semmoisen kuminauha-ajattelun kautta, että jos oma persoonallisuuden semmoinen perusmoodi on jossain kohdassa skaalaa, niin kuinka paljon se oma perusmoodi helposti siitä venyy? Onko se oma kuminauha hyvin pikkunen vai onko se hyvin iso kuminauha? Joo, se on hyvä vertaus. Se on niin kuin yksi osa sitä, että millä tavalla me olemme erilaisia. Eli jälleen kerran hyvä pointti, jonka nostat esille, eli nyt kun sanot, että olet ambivertti, niin joku toinen ambivertti saattaa olla vielä eri tavalla ambivertti kuin sinä, riippuen siitä, että miten vahvana se semmoinen piirteen joustavuus on läsnä hänellä. Joo, tuo on hyvä, koska se voi olla, niin kuin, ja mä huomaan, että esimerkiksi itselläni se voi olla enemmän sitä, että mä oon niin kuin selkeästi välillä kauhean ekstrovertti ja sitten mä oon välillä kauhean introvertti. Joo. Ja sitten toisella se saattaa olla, eikö niin, että tasaisempi, että se käyttäytyminen on niin kuin useammin vähän niin kuin sieltä keskivaiheelta. Joo. Ja tässä on, niin kuin tähän kun pohtii näitä, niin on hyvä miettiä sitä, että mikä tuottaa itselle energiaa ja mikä sitä kuluttaa. Joo, toi on niin hyvin sanottu. Niin. Että toiset kokee ihmiset kuluttavina ja toiset taas energisoituu aivan valtavasti. Ja sitten jos mietitään ambiverttia, niin ambivertti välillä energisoituu sopivasta määrästä sitä sosiaalista stimulusta siinä ympärillä, mutta hän tarvitsee myös sen oman rauhan. Niin. Eli se balanssi siinä. Joo. Ja kun taas sitten hyvin ääri ekstrovertti henkilö, niin kuin tulee mieleen yksi, jota tapaan esimerkkinä käyttää. Se oli minusta niin ihana, kun hänellä oli kaikki nämä ekstroversion alapiirteet, joita muuten tuossa on 6. Eli sitä tarkastellaan hyvin, niin kuin pilkotaan erilaisiin osiin. Niin hän oli kaikilla niillä 6 alueella hyvin ääri ekstrovertti ja hän kuvasikin sitä niin, että jos hän tulee kotiin ja talo on tyhjä, niin hän lähtee stokkalle. Ihan vaan sen takia, että on niin kuin ihmisiä ympärillä. Eli siihen ekstroversioon liittyy se, että miten paljon me saamme energiaa siitä, oikeastaan ihan vaan siitä, mitä ihmisistä tuottuu, kun he ovat lähellä. Aivan. Eli sen ei edes tarvitse olla tämmöistä niin kuin vuorovaikuttamista, vaan sitä, että he ovat siinä ja tulee sitä ihmisenergiaa. Joo, se on mielenkiintoista, koska esimerkiksi mä muistan itse opiskeluaikana, että mulla oli hyvin vaikea keskittyä kotona yksin hiljaisuudessa lukemaan, mutta sitten kun mä menin vaikka kahvilaan tai lukusaliin ja siellä oli vaan niitä muita ihmisiä, niin mun keskittymiskyky parani. Ja tämähän on esimerkiksi yksi. On. Ja tuosta tulee mieleen mun oma tytär, joka usein tuo, niin kuin mitä hänellä onkaan opiskeltavana, niin hän tuo sen sinne keittiön pöydän ääreen, kun mä oon siinä tekemässä jotain keittiössä. Joo. Puhuu niitä ääneen. Joo. Ja vaikka ei hän tarvitse sinänsä minulta siihen mitään, mutta se riittää, että mä oon siinä läsnä ja hän niin kuin ikään kuin yhdessä opiskelee. Joo, toi on tosi hyvä esimerkki. Ja sitten se kolmas ulottuvuus on jota tässä kutsutaan uutuushakuisuudeksi. Joo. Kerropa siitä. Joo, se on mielenkiintoinen, että siinä tarkastellaan sitä, että mikä on henkilön luontainen orientoituminen kaikkeen uuteen, olemassa olevaan ja uuteen mahdolliseen versus sitten siihen, mikä on tässä ja nyt. Eli siellä puhutaan ääripäissä, puhutaan säilyttäjistä ja puhutaan uudistajista ja sitten
siellä niin kuin keskellä, kun niin kuin puhuttiin siitä, että tunnistaa myös keskialueet, niin siellä puhutaan maltillisista uudistajista, eli tämmöiset jalat maassa tyyliset uudistajat. Joo. Ja tämä on semmoinen, jota soisin, että tiimeissä otettaisiin aktiivisesti keskusteluun ja huomioon, että millä tavalla orientoituneita olemme. Joo. Koska mun oma kokemus on ainakin se, että jos olemme hyvin erilaisia tämän piirteen osalta työyhteisössä yhdessä toimiessamme, ilman että olemme tiedostaneet sitä, niin se saattaa johtaa turhautumiseen, toisensa niin väärin ymmärtämiseen. Joo. Et siinä on ja tämä on siinä mielessä, niin kun mä komppaan sua tuossa, että kun tekee ryhmien ja johtoryhmien tai ja vielä uran aikana tehnyt paljon erilaisten ryhmien kanssa työtä, niin toi, että sä sanoit sen turhauttaa, koska just jotenkin se, että nykyaikahan tietysti kauheasti suosii uudistamista. Eikö niin joka paikassa puhutaan se, että pitää olla uudistaja, pitää olla sitä. Mutta sehän on itse asiassa kauhean vaarallista, jos kaikki olisi uudistaja. Niin, se on kaoottinen tilanne, että kaikki vain uudistaisi. Että se, että me säilytetään sitä, mikä on hyvin ja mikä on toimii, niin sehän on niin kuin maailmanjärjestyksen kannalta ihan äärimmäisen tärkeä asia. On. Ja sen, niin kuin aina se kriittinen kysymys, jälleen kerran, jos puhutaan siitä, että mikä antaa energiaa, niin hyvin vahvasti uutuushakuiset henkilöt, niin heillähän tulee ihan niin kuin todellakin energiaa ja stimulusta siitä, että saadaan ajatella uudella tavalla ja tehdä uusia asioita. Mutta onko se aina järkevää? Niin se on se yksi kysymys, joka on hyvä myös ottaa käsittelyyn. Niin. Eli saattaa olla, että kollega, joka ei ole yhtä vahvasti uuteen orientoituva, niin häneltä tulee ne hyvät kysymykset siihen liittyen, että miksi ja mitä tämä tarkoittaa nyt tämän ja tämän olemassa olevan asian kohdalla. Ja mä tapaan aina työyhteisöissä puhuessani ja muita valmentajia valmentaessani näiden asioiden kohdalla, niin tapaan sanoa, että on väärin ja virhe ymmärtää säilyttäjätyyliset henkilöt automaattisesti muutos vastarintaisiksi. Niin, sitähän leimataan varsin. Mä inhoon tuota sanaa. Mä inhoon sanaa muutos vastarintainen, koska sehän on hirveän tärkeää, että me vastustetaan tai ollaan kriittisiä. Että jos me oltaisiin vaan, että joku keksii sanoa, että mennäänpä tonne suuntaan ja sitten me vaan kaikki saman tien mennään, niin sehän on niin kuin sopulilauma menee yhdessä mereen. Joo, siis muutoskriittisyys on se, mikä miksikä mä kutsuisin sitä. Ja totta kai se riippuu sitten myös yksilöstä, että miten hän käyttää. Eikö niin? Koko ajanhan kyse on myös siitä, että millä tavalla ihminen itse käyttää niitä omia persoonallisuuspiirteitään siellä työyhteisössä toimiessaan. Mutta kyllä sitä luontaista tapaa, joka sieltä säilyttäjältä tulee, eli sitä muutoskriittisyyttä, niin sitä tarvitaan ihan joka ikisessä työyhteisössä. Se on todella hyvä. Mun on pakko kysyä, että mihin sä itse asettaudut tällä janalla? Joo, mä olen itse siellä hyvin uutuushakuisessa ryhmässä, eli kiinnostun paljon erilaisista asioista. Ja täytyy sanoa, että mies kotona tietää sen. Juuri eilen illalla viimeksi sanoin, että hän nauroi mulle. Puhuin jotain ja hän nauroi ja mä kysyin, että mikä sua naurattaa? No kun sulla on aina noita uusia ideoita käynnissä. Hän on erityylinen ja täytyy sanoa, että joskus täytyy muistuttaa itselleen siitä, että mikä hyvä vahva voima siinä muutoskriittisyydessä on. Joo, toi on mun mielestä hyvä, mikä on niin kuin hyvä. Mä oon itse kanssa tosi ääripäässä siellä uutuushakuisuudessa, niin mä oon sanonut niin kuin ihmissuhteessa usein siitä, että jos on niin kuin toinen puoliso on semmoinen, että se tavallaan heti lähtee miettimään sitä toteuttamista. Niin mä sanon niin kuin mun miehellekin, että älä nyt missään tapauksessa, että jos mulle tulee joku idea, niin älä nyt missään tapauksessa edes rupea miettimään sen toteuttamista. Että koska helposti sitten, jos sä oot säilyttäjä, niin sulla tulee helposti se, että sä rupeat heti miettimään sitä, että miten tämä toteutetaan, tai sitten tulee se, että ei. Joo. Ja jotenkin, että uutuushakuisille meillähän on vaan kauhean tärkeää, että ei oteta kantaa siihen asiaan nyt ollenkaan, että lähdetäänkö sitä toteuttaa vai ei, vaan että se energia tulee siitä, että siitä voidaan ekaksi vaan puhua ja innostua. Joo. Ja se on ihan toinen asia, että lähdetäänkö me sitten toteuttaa sitä. Joo, vähän ääneen jutella ja kertoa erilaisia mahdollisuuksia. Ja tuo on itse asiassa, niin, mitä sanot tuossa, niin se on semmoinen ohje, jota mä tapaan
erityisesti johtavassa asemassa oleville henkilöille muistuttaa. Joo, joo. Koska usein saattaa käydä, ja he on niin kuin huomanneetkin, että joo, totisesti, että tuohan täytyy ottaa huomioon, että saattaa käydä niin, että kun on tavallaan sitä roolin tuomaa valtaa vaikuttaa siihen, että mitä milloinkin on niin kuin ollaan tekemässä, niin. Niin saattaa käydä niin, että kun on vasta hahmotellut jotain juttua, niin joku kuulijakunnasta on ajatellut, että nyt tämä oli se suunta, joo, mihin meidän täytyy lähteä. Ja on lähtenyt jo sitten tekemään toimia, että sinne päästään. Joo. Ja sitten tuleekin seuraava hetki, jossa tämä kyseinen sama henkilö puhuukin jotain muuta. Mm. Niin sehän on aivan äärettömän niin kuin ristiriitasta ja turhauttavaa, joo, ja hämmentävää. Joo. Eli tapaan sanoa heille, että on hyvä hoksata sanoa ihan ääneen, joo, että hei, nyt mä oon vaan tämmöisessä niin kuin ideointiheittelymoodissa, että mietitään vähän, että mitä, joo, kaikkea voisi ollakaan. Joo, joo. Ja se on kuitenkin uutuushakuisille tärkeää, että ideoidaan mahdollisimman paljon, koska taas itse tunnistan sitä, että mulle uutuushakuisena on tavallaan ahdistavaa se, että jos me lähdetään toteuttaa ekaa ideaa. Joo. Koska sittenhän niin kuin voi olla, että se ei ole se paras. Just niin, kun niitä on siellä 5 putkessa niin, jo heti seuraavia. Mut se on totta, että hirveän tärkeä ulottuvuus. Niin kuin. Ja sitten, että eikö se ole niin, että hyvä esimerkiksi johtoryhmä tai hyvä tiimi, niin mielellään pitäisi sisällään niin kuin monenlaisia ihmisiä. Että vähän niin kuin... No nyt sä osut kyllä oikein niin oikeaan kohtaan, kun mietitään tiimien. Siis siitähän on paljon tutkimusta niin tehty, niin kutsuttu high performance, hyvin hyvää tulosta, hyvin toimivat tiimit. Mikä heitä erottelee muista tiimeistä? Siitä on paljon tutkimusta, että ihan samassa yrityksessä, samankaltaisessa kulttuurissa toimivat tiimit, miksi jotkut toimivat paremmin ja jotkut huonommin. Jos ei tiimillä ole jotain hyvin erityistä, spesifiä tekemistä vain lautasellaan, niin voidaan sanoa, että se kaikista paras tiimi on sellainen, joka on heterogeeninen. Eli sisältää juurikin niin kuin hyvin erilaisia näkökulmia, eli erilaisia piirreyhdistelmiä, jos puhutaan näiden 5 kautta. Joo. Ja siksi mä tapaankin tehdä tiimien kanssa, johtoryhmät varsinkin, ihan siis ruudukon siitä, että minne he sijoittuvat. Joo, eli kuinka siellä on läsnä kaikki ne eri alueet niistä piirteistä. Ja jos ei ole kaikki läsnä, niin millä tavalla ottaa se huomioon? Niin, mitä sitten tapahtuu, jos meillä on semmoinen katvealue siellä, että siellä ei esimerkiksi ole säilyttäjiä, joo, tai että siellä ei ole uudistajia, niin silloin... Se kysymys on se, että miten tätä niin kuin sit voitaisiin kompensoida. Joo, miten huolehdimme, joo, sen, että me saamme ne tarvittavat kriittiset kysymykset aina niiden asioiden ääreen, joita me olemme niin kuin innokkaasti muuttamassa. Ja sitten kun voi olla vaikka sellainen tilanne, että jos vaikka tiimin vetäjä tai johtaja on itse vaikka tosi uutuushakuinen, ja sitten jos hän pääsee vaikka itse kokoamaan tiimiä, niin, joo, siinähän voi tapahtua sellainen ikään kuin harhanen, että rekrytoi liikaa samankaltaisuutta. Ja sitten se niin kuin myöhemmin kostautuu, koska sitten mietitään, että hei, kukas nämä kaikki toteuttaa. Joo, ja aina se, totta kai siis kun tiimiä laitetaan kokoon ja rekrytoidaan, niin kyllä aina tietenkin täytyy ottaa huomioon myös se, että okei, mitkä on ne olosuhteet ja vaatimukset, joita sen tiimin tehtävän kautta tulee. Ja sen jälkeen katsoa sitä kokoonpanoa, joka meillä jo on, ja minkälaista virettä sinne tarvitaan lisää, joo, siihen tekemiseen. Joo, joo. Ja tuo kloonien rekrytoiminen, se on jotenkin niin helpon inhimillistä, niin, kun sehän on ihan juurikin näin, että jotenkin ikään kuin samalla tavalla ajattelevien kanssa on niin helppo toimia. Niin. Mutta onko se sitten lopulta niin kuin se paras? Onko se tehokasta? Niin. Ei herra, ja sitten mä ainakaan en jaksaisi itseni kaltaisia ihmisten kanssa olla tekemisissä liikaa. Että kävisi tylsäksi. Eikä siitä vaan tulisi mitään, mutta se, että et niin ihana tavallaan, se on mahtava se kokemus, kun näkee, että hei, nyt meidän tiimissä on erilaisia ihmisiä, me täydennetään. Joo. Vaikka onhan siinä sitten kanssa se, että sitten siinä tulee se, että meidän pitää välillä niin kuin sanottaa sitä, että miksi me tullaan näin eri kohdista. Joo, ja itse asiassa mä toivoisin, että tiimit, siis nythän mä oon näiden... Vuosien aikana, jota on itse käyttänyt tätä, niin on saanut olla erilaisten tiimien kanssa pohtimassa näitä. Mutta aina tietenkin ulkopuolelta, kun tulee valmentajana, niin se on se lyhyt hetki, jonka siellä on. Niin. Joskus sitten käy uudestaan niin kuin saman asian äärellä, mutta toivoisin, että tiimit ottaisivat ihan omaan rutiiniinsa sen
että ottaisivat aina tarkasteluun sen, niin, että minkälainen tiimi me olemmekaan. Joo. Ja kun tiimi nyt harvoin pysyy ihan täsmälleen samoina, vaan sinne tulee uusia henkilöitä niin ja vaihtuu lähtee. Ja niin, on erilaista. Mm. Myös se tehtävä vaihtuu. Mm. Niin sen tarkastelu, että mikä täällä meillä on se vire ja mitä meiltä nyt sitten mahdollisesti puuttuu tai miten me paremmin ymmärrämme toisiamme. Joo. Niin sen pitäisi olla ihan osa sitä niin kuin vuosisykliä tai jotain tekemistä, mitä siellä sitten on. Tuosta mä oon kyllä kanssa oman kokemuksen mukaan ihan samaa mieltä sun kanssa, että se on se ainoa tapa, että siellä niinku keskustellaan. Joo. Niistä asioista. No sit siellä on A, eli mukautuvuus, joo, se on se neljäs ulottuvuus. Tämä on kanssa ihan hirveän kiinnostava ulottuvuus. Joo, eli haastajat ja mukautujat ääripäissä, jos tuossa äsken uutuushakuisuusalueella oli säilyttäjät ja uudistajat, niin samalla tavalla ääripäät, siellä on haastajat ja mukautujat. Ja tämä on erittäin tärkeä tiimeissä myös keskustella ja ymmärtää, miten olemme erilaisia. Eli haastajat tyypillisesti on henkilöitä, joille on hyvin luontaista se, että he auliisti ja vahvasti tuovat esille omat näkemyksensä. Mm. Ja muodostavat usein ne omat näkemyksensä myös niin sanotusti oman pään kautta, pelaavat oman pään kautta. Eli sieltä tulee niin kuin se omaan kokemukseen ja näkemykseen perustuva ajatus tulee vahvasti esille pöytään. Mm. Kun taas kollegat, jotka on sitten siellä sen piirteen osalta toisessa äärilaidassa, eli voisi puhua tämmöisestä harmoniahakuisuudesta tietyllä tavalla, niin täällä puhutaan sopeutuja, onko se termi, mitä käytetään edelleen? Sopeutuja, ja haastajat ja mukautujat, sopeutuja. Ja sitten se harmonian hakuisuus liittyy siis siihen semmoisena vireenä olla läsnä, niin haluaa olla sellainen voima, joka ei niin sanotusti keikuta venettä, vaan että luodaan niinku semmoista yhteistä hyvää näkemystä. Ja silloin, jos ei näitä tiedosteta, että miten meidän tiimi painottuu, niin saattaa käydä esimerkiksi niin kuin olen nähnyt joissain tiimeissä, että on yksi hyvin vahva haastaja ja muut on sitten enemmän kallellaan sinne harmoniahakuisuuteen, eli eivät niin vahvasti tuo esille niitä omia näkemyksiä, niin saattaa käydä niin, että vähän niin kuin huomaamatta mennään sen yhden vahvan haastajan näkemysten mukaan. Niin. Ja se ei kuitenkaan jälleen kerran isossa kuvassa ja varsinkaan pitkässä juoksussa ole se, mikä tiimille on se paras. Joo, ja sitten jotenkin tämä, että koska näähän usein voi olla, että haastaja ja sopeutuja kauhean ääripäissä olevissa, niin niiden voi olla tosi vaikea ymmärtää myös toisiaan, niin kuin löytää sitä yhteyttä. Niin tässäkin ominaisuudeksi mä ajattelen, että miten hirveän tärkeä on se, että niistä niin kuin puhutaan, että kumpikaan ei tee sitä ikään kuin ilkeyttään tai jotain niin kuin välttelevyyttä, vaan että ne on molempien pyrkimyksiä kuitenkin niin kuin, tavallaan saada asioita aikaiseksi, mutta se tyyli on erilainen. Joo, mä tapaan oikeastaan puhua haastajan tragediasta monta kertaa. Ja siihen liittyy se, että haastajat, jotka tuovat sen oman näkemyksensä vahvasti käsittelyyn, eli siellä ei ole, niin kuin, ihan niin kuin sanot, että siellä ei ole niin kuin sisäänrakennettuna se, että nyt haluaisi ehdoin tahdoin jyrätä muiden yli sillä omalla näkemyksellä, vaan sen tuo vahvasti ja tietyllä tavalla voisi sanoa rohkeastikin sen oman näkemyksensä sinne käsittelyyn, niin odottaa, että toiset toimivat samalla tavalla. Joo, just niin. Ja se tragedia tulee siitä, että ei välttämättä huomaa sitä, että näin ei tapahtunut, vaan saattaa jäädä siihen käsitykseen, että muilla olikin juurikin se sama näkemys just kuin näin, mikä itsellä on. Joo. Koska se jää sitten niinku sanomatta. Joo. Ja sitten taas voi myös muuten käydä niin, että jos kaksi hyvin vahvaa haastajaa kohtaavat toisensa ja käyvät keskustelua, johtoryhmissä tätä näkee, että siellä on vahvasti haastajuutta läsnä, niin mitä tapahtuu, kun se yhteinen keskustelu päättyy ja lähdetään sieltä omille teillensä, niin saattaa olla, että joka ikinen haastaja lähtee siitä tilanteesta luullen, että juuri se hänen näkemyksensä ja hänen ajatuksensa jäi voimaan. Joo. Ja jotenkin sitten senkin takia tullaan taas siihen, että miten niistä asioista vielä keskustellaan ja vielä kerrataan. Että esimerkiksi jos on syntynyt päätös, että vielä kerrataan sitä, että ollaanko me kaikki tämän takana. Ja jotenkin sen takia, koska me
me hirveän helposti luullaan, että se meidän todellisuus on myös muiden todellisuutta. Joo. Joo. Kaikkihan tämän asian näkee tällä niin, tavalla. Just joo. Näin. Ja joo. Näin ei kuitenkaan ole. Kaikkihan tämän tietää ja näin poispäin. Sen haluan tuohon haastajaan vielä mainita, kun usein siihen saatetaan liittää tämmöinen ajatus siitä, että henkilö on hyvin itsekäs ja ajaa omia etujaan, joo. omia asioitaan, niin se ei automaattisesti siihen liity ollenkaan. Eli saattaa olla hyvin vahva haastaja, joka ajaa jotain asiaa, jonka kokee olevan kollektiivisesti hyvä. Joo. Eli ei vain asia, jota niin kuin itselleen ajaa, vaan siis joo. muidenkin puolesta. Joo. Maailman historiassahan esimerkiksi tämä kuuluisa Steve Jobs oli varmasti aika ääripäässä täällä haastajassa. Olisi ollut mielenkiintoista saada nähdä hänen profiilinsa. Joo, okay. Varmasti olisi ollut mielenkiintoinen profiili, mutta varmaan tämän voi ainakin niin kuin vahvasti kyllä. nähdä, että se haastaminen oli siellä isoa. Ja hän, niin kuin hänestä on paljon puhuttu, että hän oli tosi itsekäs hahmo ja bla bla bla, mutta sitten samanaikaisesti niin jotenkin mä ajattelin, että kun mä hänen elämänkertaansa luen, niin näen joo. siellä, että siellä oli myöskin tämä niin kuin kuitenkin. Myös monia muita arvoja, mitä hän ajoi. Joo, ja myös se valmius siihen, että sitten käydään sitä tiukkaa niin, keskustelua, niin. jos tulee toista näkemystä. Joo, joo. Musta olisipa ollut, onkohan, ehkä jollakin voi olla hänestä profiilia, että varmaan on niitä ihmisiä, jotka hänen kanssa on tehnyt, niin. mutta olisipa joo. kiinnostava joo. tietää, että. No sitten viimeisenä on päämääräkeskeisyys, se. Joo. Ja siellähän on tämmöisiä alakohtia kuin perfektionismi, järjestelmällisyys, kunnianhimo, keskittyminen ja suunnittelmallisuus. Niin näähän voisi ajatella, että nämä on tämmöisiä nykytyöelämän oikein hyveitä, että on hyveellistä, että ihminen on mahdollisimman päämääräkeskeinen. Niin avataanpas tätä. Joo, mä sanoisin yhtä hyveellistä on se, että on hyvin joustava. Mm. Eli näissä ihan joka ikisessä muuten, kun näitä tarkastelee, niin toivon, että se onkin tullut tässä niin kuin läpi meidän keskustelussa ja ajattelussa koko ajan se, että näissä joka ikisessä on se oma hyvä voimansa. Niin. Eli se, että on hyvin suunnitelmallinen ja on hyvin fokusoitunut ja keskittyy ja sillä tavalla saa aikaiseksi sitä, mitä on aikonut saada aikaiseksi, niin se liitetään päämääräkeskeisyyteen. Ja totta kai siinähän on oma erittäin hyvä voimansa ja vahvuutensa. Mutta samalla tavalla, jos mietitään sitä toista ääripäätä, jotka on siis joustavat tekijät, niin heillä on sitten luontainen kyky muuttaa sitä suuntaa ja sitä, mitä ovat tekemässä hyvin siihen tilanteeseen reagoiden. Eli yhtä lailla sanoisin, että kun on tärkeää saada valmiiksi ja pystyä puhumaan suunnitelmista ja toimia keskittyneesti, niin yhtä lailla on tärkeää se, että pystytään pysymään niin sanotusti kiinni siinä, että mitä se tilanne tällä hetkellä vaatii. Just näin. Mä oon itse elävä esimerkki siitä, että mulla on tämä päämääräkeskeisyys hyvin alhainen. Joo. Eli mä oon tosi siellä joustavan suunnassa. Ainoa, mikä mulla nousee, on se fokusoituneisuus. Joo. Ja se on monille taas aina, jotka näkee mun profiilin, kauhean yllätys, että miten voi olla, että kun sä oot noin aikaansaava ja sä oot niin kuin noin jotenkin vaikutat semmoiselta määrätietoisuudelta, joo. niin mihin se perustuu. Mutta niin tämä on mun mielestä niin kuin mielenkiintoista just, että ihminen voi kauhean erilaisilla profiileilla saada itseasiassa aikaiseksi ja ne perustuu niin kuin erilaisiin niin kuin juttuihin. Mutta mulla on ollut itse vaikea selittää sitä, että mä kelaan vähän, että tavallaan se, että mä oon erikoistunut muutosvalmentamiseen. Joo. Niin sehän on ollut valtava voimavara, että itsellä on tämä joustavuus niin vahva. Että jos mulle asiakkaat sanoo, että hei, muutetaankin suunnitelmaa, nyt meillä tuli tämä organisaatio muutos. Ja nyt, niin mä oon vaan silleen, että jes, hyvä, asiat muuttuu. Ja no niin, sit vaan sukkuloidaan. Että mulla ei niin kuin, tavallaan suunnitelmat ei koskaan lukitse mua. Joo. Mutta eikö myös, niin jos kuulin sua aikaisemmin oikein, niin sun tähän joustavuuteen liittyy myös se vahva uutuushakuisuus. Eli nyt on muistettava se, että se muutos sinua innostaa. Ei ole varmastikaan ihan ihme, että olet niin. tekemässä muutosvalmennuksia. Niin. Eli näet siellä sitä positiivista voimaa ja koet sen itsellesi semmoisena energisoivana. Joo. Eli se yhdistelmä tuossa niin tuo sinulle sitä virettä, että uusi kiinnostaa ja sitten se, että nopeasti adaptoidutaan. Kenties myös tunnistat sen, että joskus olisi hyötyä siitä, että olisi suunnitelmallisemmin orientoituva niihin asioihin. Joskus. Joskus. Joo. Ja sitten toisaalta aika harvoin. Joo. Koska
se fokusoituneisuus auttaa. Joo, eli niin? Kun puhut fokusoituneisuudesta, niin tarkoitatko sitä drivea siellä? Ei, kun vaan siitä, että pystyy tilanteessa sitten, pystyy nopeasti tilanteessa saamaan itsestään voimavarat johonkin asiaan niin kuin tavallaan, ja sitten sillä niin kuin tekemään. Mutta tavallaan tämä suunnitelma, mä itse koen niin kuin tavallaan, että meillä on työelämässä, ja mä koen, että meidän niin kuin organisaatiot suosii valtavasti suunnitelmallisia ihmisiä. Joo. Ja sitten samanaikaisesti meillä pidetään lähes niin kuin semmoisena kirjoittamattomana säätönä, että asioista aina pitää olla suunnitelma. Ja mä itse niin kuin mietin, että on paljon ihmisiä, jotka pystyy onnistumaan ja toimimaan ja tekemään, että ne ei välttämättä tarvitse esimerkiksi Exceliä. Joo, siis huomasitko, että mulla oli vähän epävarma tuo reaktio niin, siihen, kun sanoit, että suositaan. Jos mä mietin sitten taas sitä, no tietenkin riippuu sitä, mitä suosimisella tarkoitetaan. Mm, mm. Mutta jos mä mietin esimerkiksi sitä aineistoa, joka meillä on suomalaisesta johtajasta. Okei, okay. No kerro siitä, koska tämäkin oli varmaan ehkä mun oma kokemus, että mä ajattelin, että kun mä en ole määrätietoinen, niin musta vaan tuntuu, että määrätietoisia niin kuin suositellaan. Joo, niin ei se ihan näyttäydy sitten taas, okay, jos katsoo sitä, että millä tavalla näyttää, että Suomessa niin kuin mennään. Eli me olemme tutkineet esimiesten ja johtajien profiilia eri tasoilla. Joo. Ja jos sitten miettii siellä sitä ylintä johdon tasoa, niin ei siellä ole näytä olevan siis keskiarvoisesti he, joilla on vahvin suunnitelmallisuus, vaan siinä on läsnä suunnitelmallisuutta ja joustavuutta. Ja varmaan on näin, että organisaatiossa sitten on niin kuin siinä tiimissä, johtajien johtoryhmässä, tiimissä, tukihenkilöinä on muita henkilöitä, joilla on vahvemmin sitten sitä suunnitelmallisuutta, joka esimerkiksi liittyy taloudenpitoon tai lukuihin ylipäätään. Jossa funktiossa se on aika tärkeää. Jossa funktiossa se on tärkeää. Eli jos suosimisella nyt puhuttaisiin sitä, että miten edetään, niin ei ihan näytä siltä, että näin olisi, että vain heitä. Mutta toi on kauhean niin kuin lohdullista kuulla, että se niin kuin myöskin datan perusteella näyttäisi tuolta, koska mä jotenkin intuitiivisesti aina sanon ihmisille, kun ihmiset kipuilee sitten tätä, että voi, tai mua on näin alhaalla täällä, niin mä aina itse otan niin kuin sen oman profiilini esimerkiksi, että esimerkiksi mulla tämä on kauhean alhaalla ja silti mä saan aikaiseksi ja silti mä niin kuin menen eteenpäin, mutta toi on kauhean lohdullista kuulla, että se datakin näyttää siltä. Että... Joo, näyttää ja näinhän se onkin, että tietenkin joissainkin tehtävissä sitä suunnitelmallisuutta vaaditaan. Kyllä. Ja silloin, jos omasta profiilista sitä löytyykin sitä toista äärilaitaa, niin pystyy toimimaan suunnitelmallisesti, kun sitä vaaditaan. Niin. Mutta se vaatii paljon. Se vaatii vähän niin kuin muutamaa semmoista niin kuin viitsimistuskan hikeä otsalla, että saa tehtyä sillä tavalla. Se ei ole sitten sitä energisoivinta osaa siinä työssä, vaan sitten siellä toivottavasti on jotain muuta, joka tasapainottaa sitä. Ja sitten se voi olla kauhean opittua. Esimerkiksi mä itse tunnistan sen, että mulla on ollut kauhean suunnitelmallinen ja organisoitunut äiti, ja mä niinku kotoa jo opin kauhean organisoituneen tavan tehdä asioita. Rutiineja, eikö niin? Hirveästi rutiineja. Ja sitten on ollut niinku lukenut paljon itse niinku jo siitä aikaansaamisesta, että niistä aikaansaamisen eri vaiheista, ja omaksunut hirveän hyvät kalenteritekniikat ja to-do-lista jutut ja tavallaan niin kuin menetelmät siihen. Siinä mielessä voisin sanoa, että kyllähän mä suunnittelen ihan valtavasti, mutta se on kaikki opittua. Joo, just näin. Joo. Ja tämähän onkin juuri se, että jos tiedostaa itsessään, että tämä on minulle luonteenomaista, mutta näissä ja näissä jutuissa on hyödykkäämpää toimia eri tavalla kuin mikä sieltä selkäytimestä tulee, niin silloin nimenomaan kannattaa opiskella hyviä rutiineja niihin. Itse asiassa, se helpottaa. Se helpottaa. Mun tulee mieleen tuosta yksi pelastuslaitos, jonka kanssa tehtiin töitä ja heille profiilit. Ja tämä nyt ei liity tähän päämääräkeskeisyyteen niinkään, vaan liittyy sinne reagointiherkkyyteen. Se oli mulle hirveän silmiä avaava projekti, koska mun odotusarvo oli se, että pelastuslaitoksessa työskentelevät, niin he olisivat hyvin reagointiherkkyydeltään vakaita henkilöitä, eli eivät niin helposti stressaantuvia, reagoivia ja niin edelleen. Mutta todellisuus olikin toisin, eli siellä hyvin niin kuin painottui sinne reagointiherkkään se heidän profiilinsa. Ja siitä käytiin erittäin hyvä keskustelu siellä porukassa, ja he sanoivat, että rutiinit auttaa. Eli ei heillä tavallaan niin kuin se stressikynnys tai stressiviisari
ei mene tappiin mitenkään semmoisella hetkellä, joka meille tavallisille olisi niin kuin hyvin stressaava tilanne. Joo, joo. Vaan heillä on rutiini, joka astuu voimaan. Joo. Eli tämä on yksi niitä tavallaan fiksuuksia ja viisauksia itsensä ymmärtämisessä ja johtamisessa, että tietää, mitkä on niitä kohtia, mihin on hyvä itselleen kehittää rutiineja. Toi on niin totta ja toi on niin totta. Ja kyllä mä myös tunnistan se, että hyvät rutiinit ja se, että niitä on niinku nuoresta asti lähtenyt kehittämään tai että on ollut ihmisiä, jotka on niissä auttanut ja sitten edelleenkin niitä kehittänyt, se auttaa ihan valtavan paljon. Joo. Nimimerkillä kuukausittain, niin miten saan kuitit kirjanpitäjälle. Joo. Niin, kyllähän se joku rutiini siinä niin kuin sitä asiaa auttaa, että ne sinne tulee niin kuin hoidetuksi. Tuo on aivan ihana esimerkki ja jotenkin niin kuvaava sille seen, eli päämääräkeskeisyyden vasemmalle laidalle, niin, eli niin. Sille joustavalle profiilille, mitä kuvaat. Että semmoiset ihan niin kuin kuittijutut, niin ne ei ole sitä, joka on kaikista helpointa. Vaan. Ei, joo, se on just näin. Mä huomaan, että mä rupean niin kuin hengästymään, että meillä olisi niin paljon kaikkea, mistä mä haluaisin vielä puhua sun kanssa, mutta mä haluan kysyä sitä, koska varmaan moni katsojia kiinnostaa sitä, että mikä tekee nyt jostakin testistä luotettavan, että kun psykologisia testejähän on valtavasti olemassa ja on kaiken maailman niin kuin tuollakin markkinoilla, niin mitä niin kuin voidaan pitää luotettavana testinä, ja kun tekin olette tämän teidän Workplace Big Five-menetelmän tuonut Suomen markkinoille. Joo. Se on alun perin ollut englanninkielinen menetelmä. Niin mitä kaikkea tämmöinen testi joutuu läpikäymään, että se, sitä voidaan pitää luotettavana? Ja mitä se ylipäätänsä tarkoittaa, että testi on luotettava? Joo. Eli semmoiset sanat, joita kannattaa aina tutkailla testin ääressä, on validiteetti ja reliabiliteetti. Eli ne on, millä lähteä liikkeelle. Ja kun puhutaan validiteetistä, niin tarkastellaan sitä, että mittaako tämä mittari sitä, mitä se sanoo mittaavansa. Mm. Että jos me mitataan kuumetta, niin mittaako se oikeasti niin, kuumetta vai oikeasti jotain ilmanpainetta? Juuri niin, niin. Eli että siitä täytyy olla. Ja kaikilla hyvillä testin tekijöillä, niin heillä on siellä tarkat luvut siitä, että miten validiteettia on tarkasteltu. Ja nyt tietenkin, kun puhutaan Workplace Big Fiveista, joka perustuu Big Fiveen, niin siellä tarkastellaan sitä, että se mittaa juurikin näitä viittä persoonallisuuden aluetta ja niitä alapiirteitä, jotka siihen on määritelty. Joo. Ja siitä on tarkat lukemat olemassa. Eikä esimerkiksi sitä, että tässä voisi esimerkiksi ottaa näin, että jos puhutaan vaikka uutuushakuisuudesta, niin että se oikeasti mittaa sitä, että onko henkilön piirteiltään uutuushakuinen, eikä esimerkiksi sitä, että arvostaako hän uutuuksia, koska sitten jos me mitattaisiin vaikka vaan ihmisten arvomaailmaa, niin se olisi jo ihan eri asia. Arvot on aivan oma maailmansa niin, todellakin, eli persoonallisuus ja arvot, ne on hyvä pitää niin kuin erillään, se on ihan selvä. Ja sitten taas kun puhutaan tuosta reliabiliteetista, niin siinä puhutaan siitä, että persoonallisuus, joka on niin kuin tuossa alussa totesimme, niin kohtuullisen pysyvää. Mm. Eli se ei ole sellaista, siis sitten kun olemme kypsyneet aikuisiksi. Niin... Minkä muuten ikäisenä tätä voidaan ajatella, että alkaisi olla luotettava? Minkä ikäiselle kannattaa tämmöinen testi tehdä? Noin 25. Siis onhan se luotettava niin kuin aiemminkin, mutta se kuvaa vielä muuttuvaa tilannetta. Joo. Ja tokihan koko elämän ajan huomioon. Tietysti, se on huomattava, että tapahtuu muutosta. Mutta se muutos ei ole niin isoa kuin mikä se sitten on sinne noin 25 ikävuoden kieppeille saakka. Eli sen jälkeen se muutos persoonallisuudessa on paljon pienempää. Siitäkin on mielenkiintoista tutkimusta, pitkittäistutkimusta, että miten sitten, minkälaista muutosta näiden persoonallisuuspiirteiden osalla tapahtuu. Joo, mäkin olen näihin törmännyt, että jotkut tietyt piirteet korostuu ja jotkut tulee kesken. Se on juuri näin, mutta että se muutos on siellä kuitenkin kohtuu pientä, että puhutaan niin kuin semmoista 1-2% luokasta. Eli kun on saatu se persoonallisuus, niin se on kohtuu pysyvää, joka tarkoittaa myös tietenkin sitä, että mittarin pitäisi pystyä tuottamaan samaa tulosta, kun sitä mitataan uudelleen ja uudelleen saman henkilön kohdalla. Koska tämähän on kysymys, mitä monet sanoo, että niin, että mulla oli vähän huono päivä, kun mä täytin tämän, niin tämä ei ole varmaan luotettavaa tämä testi. Siis kyllä se itse asiassa tulee mieleen yksikin henkilö, joka sanoi mulle näin, että hei, että siitä on nyt 5 vuotta, kun mä tein tämän,
Ja nyt mulla on kaikki muuttunut. Mä oon itse asiassa eronnut tässä välissä ja mulla on uusi työpaikka ja mulla on niin kuin kaikki niin uutta, että nyt mä haluaisin tehdä sen, että miltä mä nyt näytän. Joo. Ja no, tulos oli samanlainen kuin se oli ollut silloin 5 niin, vuotta sitten. Niin. Eli vaikka elämässä tapahtuu muutoksia, niin silloin kun ne ei ole semmoisia traumaattisia, ihan niin kuin normaalin elämän muutoksia, niin vaikka ne henkilölle itselle tuntuu isoilta ja ehkä tuntee itsensä jollain tavalla uudistuneeksi, niin persoonallisuus on kuitenkin siellä se sama. Eli validiteettia, anteeksi, reliabiliteettia tarkastellaan sillä, että on testi ja on retesti, eli miten saadaan tuotettua sitten samanlaista tulosta. Niin, se on niin kuin tavallaan pysyvä se tulos, eikä just semmoinen heilahtele vähän niin fiiliksen mukaan. Eli viikosta toiseen ei muutu, eikä välttämättä vuodesta toiseenkaan sitten mitenkään isosti. Eli juuri itse asiassa viime viikolla puhuin henkilön kanssa, jolla oli eri yhteyksissä 3 eri kertaa tehty se profiili. Ja hän sanoi, että on se hämmästyttävää, että sama tyyppi sieltä vaan tulee esille niin joka kerran. Niin. Vaikka siinä oli vuosien väliä. Niin. Hei, miten hei sulle, niin kun sä saat tehdä tämmöistä hirveän mielenkiintoista työtä ja päivittäin auttaa ihmisiä lukea profiileita ja auttaa käyttämään näitä ja sitten myöskin valmentaa, niin mitä tämä on hei sulle niin kuin henkilökohtaisesti antanut, tämä ymmärrys ylipäätänsä näistä piirteistä tai se, että sä oot niin kuin saanut ruveta käyttää tämmöistä työkalua? Siis tämä on antanut tosi paljon. Ensinnäkin ihan lähtien siitä, että silloin 10 vuotta sitten, kun itse sertifioiduin ensin käyttämään tätä, sitten uudelleen ja jatkokouluttautunut siihen, että voi valmentaa ja on tuonut sen Suomeen sitten kunnolla. Niin se ensimmäinen niin kuin fiilis, mikä itsellä oli se, että harmitti, miksi mä oon tiennyt tästä aiemmin. Koska se auttoi ymmärtämään itseä, se auttoi ymmärtämään toisia aivan huikean, niin kuin syvällä tavalla. Ja kun mä ennen sitä hetkeä olen 20 vuotta toiminut erilaisissa henkilöstöjohdollisissa tehtävissä, niin ihmiset on mulle aina ollut niin kuin hyvin mielenkiintoinen ilmiö niin yksilöinä kuin tiimeinä. Ja sitten se, että tämmöisen työkalun äärellä pääsee ymmärtämään itseä ja muita paremmin ja niitä, todellakin niitä ilmiöitä tiimeissä, niin se on aivan huikea niin kuin semmoinen silmiä avaava kokemus ihan henkilökohtaisesti. Mutta sitten kaikki se, mitä tuli, että kun sitten ensin oli käyttänyt tätä työkalua ja sitten kun kollega Jarkko Rantasen kanssa päätimme, että perustimme yrityksen, joka sitten oikeasti toi tämän Suomeen, eli ei vaan se, että käytimme Suomessa, vaan että toimme Suomeen, vähän liittyy tuohon sun aiempaan kysymykseen muuten, että minkälainen testi on luotettava, niin jotta tätä niin kuin Suomessakin voi hyvin käyttää, niin tämähän on pitänyt kääntää, tämä on pitänyt normittaa ja tutkia, että normi toimii. Elikkä sehän on valtava työ, plus se on kauhean kallista. Se on iso työ, mutta se on ollut ehdottomasti semmoinen työ, joka on tuonut sitä syvyyttä siihen omaan ammatilliseen elämään. Eli mä oon hirveän kiitollinen kaikesta niistä kohtaamisista ja niistä näkymistä, mitä tämän parissa työskentely on tuonut. Muun muassa sinun kanssa tässä nyt, kun juttelemme, niin näitä niin kuin nyt tämän 7 vuoden aikana, jolloin on muita auttanut käyttämään tätä, niin on saanut kokea ja nähdä niin paljon. Ja myös nähdä, kokea niin kuin tyytyväisyyttä siitä, että miten luodaan lisää ymmärrystä ympäri niin kuin Suomen eri työpaikoilla, eikä vaan Suomessa, vaan yli maarajojenkin. Ja se, mikä mun mielestä tässä on niin ihana tässä työkalussa ja koko tietysti Big Fiveissa, paitsi että se on niin kuin luotettavaa ja että sitä voidaan, niin kuin, että voidaan jopa ajatella, että osa niistä on niin kuin tämmöisiä biologispohjaisia ja varmaan tulevaisuudessa me pystytään ehkä geeneistäkin geenitutkimuksella niin kuin tunnistamaan niitä siellä, niin on juuri se, että ei laita ihmistä johonkin laatikoihin. Joo, niin kuin, että nyt sä oot tämmöinen, vaan just se, että kun ne kaikki ulottuvuudet ja sitten nämä alakohdat asettuu sille janalle, niin siitä voi tulla niin monenlaisia erilaisia profiileita ja enemmänkin mä huomaan, että mulle se on tuonut sitä, että se tuo sen, että me voidaan keskustella siitä, että okei, se tekee kauhean ymmärrettäväksi, että sä esimerkiksi tuot niin paljon tuota näkökulmaa esille, tai tekee kauhean ymmärrettäväksi, että toi tilanne väsyttää sua. Joo. Ja se siitä keskustelusta tulee niin kuin rikkaampaa. Ja tiedätkö muuten tuo, mitä puhut siitä, että
on ymmärrettävää, että se väsyttää sinua. Niin tämä on yksi sellainen asia, jonka parissa nyt on niin kuin tosi paljon käynyt keskustelua, että ihmiset ymmärtäisivät itseään, mikä uuvuttaa ja millä tavalla tasapainottaa. Eli nyt en voi olla tietenkin tässä ajassa, niin korona, jota me olemme nyt kokeneet tässä jo pitkän aikaa, niin on ollut paljon keskusteluja siitä, että miten eri lailla ihmiset kokevat sen uuden työn tekemisen mallin kuluttavaksi. Eli jollekulle se on energisoivaa, jollekulle se on hyvin kuluttavaa. Ja nämäkin on asioita, joita pitäisi tässä uudessa tekemisen mallissa osata ottaa huomioon. Eks niin? Ja tämä on tehnyt sen näkyväksi. Toiset on aivan liekeissä, eks niin? Että kiva, kun vähän muuttuu ja tulee säpinää. Tämä on vähän tämmöinen elävän elämän laboratorio, jossa nyt on. Joo, kun mäkin aina sanon, että tämä on niin kuin laboratorio, mutta kun tämä ei ole laboratorio, vaan tämä on, niin kuin, tämä on totta. Totta, tämä kyllä. Totta. Joo. Ja sitten sen lisäksi niin kuin itse voi sanoa, että ei pelkästään, että on tuonut niin kuin työelämään hirveän hyvän työkalun niin kuin auttaa asiakkaita ymmärtämään joko yksittäisiä johtajia tai sitten tiimejä niin kuin ymmärtämään itseänsä ja muita ja löytämään sitä tapaa käydä keskustelua, niin kyllä mä ainakin huomaan, että mua on tämä auttanut myös parisuhteessa ja sitten ihan niin kuin äitinä kasvattajana se, että mulla on kaksi hyvin erilaista poikaa, jotka ovat niin kuin lähes jokaisessa noissa ulottuvuudessa niin kuin toisensa vastakohdat. Joo. Niin se, että on voinut jo hyvin nuoresta asti sanottaa heille tätä, että tässä ei ole nyt semmoinen, että teistä on jompikumpi niin kuin parempi tai jompikumpi on oikeassa, vaan te olette vaan kauhean fundamentaalilla tavalla erilaisia. Joo, just näin. Ei ole hyvää, ei ole huonoa. On erilaisuutta. Ja mitä paremmin me sitä ymmärrämme, niin sen paremmin pystymme toimimaan niin kotona kuin töissä, kuin missä tahansa, missä toisia kohtaamme. Ja myös siellä, missä kohtaamme vain itse. Niin. Oh. Tiedätkö, toi oli niin hyvä, niin kuin jotenkin tämmöinen viimeinen lause, että mä oikeastaan haluan päättää tämän meidän keskustelun tähän. Ja hei, kiitos ihan hirveästi, että sä tulit keskustelemaan mun kanssa. Kiitos, Ilona.